Mä oon tehnyt vähän hankintoja. Siinä on 160 watin aurinkopaneeli. Se on 1,5 metriä pitkä ja vajaa 70 senttiä leveä. Tässä on siihen kannakkeet. Nämä on tämmöiset aerodynaamiset. Ne on tuossa boksissa. Ja sitten täällä on vielä lataussäädin. Säästin ja ostin tällaisen mallin, kun tässä on nyt toi näyttö valmiina. Mulla oli budjetoitu säädin ja näyttö. Nyt mulla on näytöllinen säädin. Olipas hauska. Mutta paneeli 130, toi säädin 150. Mulla oli muistaakseni näyttöä ja säätimeen 200 budjetoitu. Paneeleihin oliko siinä jopa 200 vai 300 budjetoitu, täytyy katsoa ne. Nyt on mennyt 2300, kun mä tein nämä hankintat. Ja tämä hupiakku. En nostanut geeliakkua, vaan ihan tämmöisen perinteisen akku. Tässä on Jerkkuu 115 amperituntia, eli käytännössä semmoinen vajaa 60 amperituntia todellisuudessa niin käytettävissä. Vähän pieni, niin se on pieni kooltaankin. Menee nätisti tänne. Se tulee tonne puolelle toki. Mutta tää oli sitten myös puolet halvempi. Puolet pienempi ja puolet halvempi, sillä loogisesti menee. Noit voi sitten hommata toisen, jos ei riitä. Ja sitten mä tein tämmösiä vähän pienempiä tarvehankintoja. Ostin yhden pääkytkimän, että saa toi hupiaku kytkettyä pois pelistä. En tiedä, jos tulee tarve. Sitten ostin pistorasiat. Eli kun mullahan on se, missä se muuten on? Niin tämä. No, en mä saa sitä yhdellä. Noin. Eli tämähän tulee tuohon auton kylkeen kiinni, jolloin kun ollaan jossain lähellä sähköjä. Hajosko se? Toivottavasti ei. Siihen saa virtaa. Joo. Niin meinasin pistää noin sinne sitten toiseen päähän. Tohon sitten laturi, mikä lataa sitten hupiakkuun. Sitten mulla oli tää kaksoisakkurele. Tää pitää kytkeä sinne sitten starttiakun ja toi hupiakun väliin. Niin, mä saan hupiakun pois käytöstä. Mä otin näitä kaksi kun tupla pistorasiana, koska toinen on kuitenkin koko ajan sille akkulaturille hupiakun lataamiseen, niin siitä saa sitten 230 niin noin otettu käyttöön, kun on niissä sähköissä. Sitten mä hain tällaisen läpivienni venekäyttöön tarkoitettu. Tää on nyt tuohon aurinkopaneelien kaapeleille, kun ne tulee sieltä katosta läpi, niin tää on siihen. Ja nyt en ostanut. Ostin kyllä tarjouksessa 4 € Sikaflexiä. Oli halpa. Mutta en ostanut sitä helvetin hyvää tiivistysliimaa. Eli tämmöset. Ja sit mä ostin toi aurinkopaneelikaapeli 3 metrin pätkä. Niin 2300 on nyt mennyt tarvehankintoihin. Ja nyt on niinku periaatteessa kaikki pääkomponentit hommattu. Ja just kun sanoin, että kaikki pääkomponentit hommattu, niin ei oo. Vesipumppu puuttuu vielä. Sitten tarvis tämä helahoito irrottaa täältä, että mä saan se keittiö mahtumaan tänne, kun en mä sitä kyllä ehdon tahdoin lähde purkamaan. Siinä oli pari ruuvia keskellä ja sitten noitten lamppujen takana oli pari ruuvia. Mä otan tämän videon ihan vaan sen takia, että mä saan noin johtojen värit tuossa noita alteen. Ja sama homma täällä. Eli musta, valkoinen, oranssi.
Täällä oli vielä tämmöiset tunnelmaledit. Mä en oo kyllä huomannut, että onko nää palannut missään vaiheessa. Ja taas mä otan video, että mä saan noin johtojen värit tuolta. Tolleen ne menee. No niin. Nyt mä sain sen tohon sivuun. Tuo enempää mun ei sitä tarvitse tuolta sivuun ottaakaan. Nyt se keittiö joko menee tähän tai ei mene. Mut tässä kävi tälleen. Ei niin pientä hommaa, ettei tonnin vahinkoa. No tästä ehkä selviää hiukan halvemmalla vielä. Älkää kysykö, miten mä sain tämän tänne. Jotenkin se yhtäkkiä sujahti tästä näin. Vaikka mä vähän mittailin, että ei tää taida tästä millään mennä kokonaisena, mutta sitten yhtäkkiä se menikin. Ei pysty toistamaan. Viimeisen lakkakerroksen meinasin vetää tuolla autossa, kun tuolla tallissa on niin helvetistä pölyä. Tulee varmaan parempi pinta, kun vetää sen täällä, mutta täytyy täälläkin vähän tehdä siivousta. No niin, mullahan on toi keittiö tuolla hollillaan nyt. Ei se ole vielä mitenkään kiinni, se on vaan työnnetty tohon. Se vois laittaa. Tai itse asiassa en mä sitä vielä, jos sitä täytyy repiä tuolta irti, niin en mä laita sitä vielä, mutta tämän nyt laittaa tonne kattoon takaisin paikalle, kun se on tuossa tiellä koko ajan. Ja sit mun pyörii tallissa noin, niin mä pistän peitelevyt tonne noihin läpi. Laitetaan ne paikalleen. Ja kaiken näköistä muutakin tarvitsisi tehdä. Katsotaan mitä kaikkea tehdään. No niin. Tää homma etenee. Pistin toi putken paikalle. Toi toinenhan mulla tuolla puolella hajosi se putki, mutta mä pistin sen nyt vaan umpeen. Mä tein pitot putkimittaukset ja totesin, että tähän saliin tää on ihan liian vähän noista kolmesta. Niin 4, niin 3 tulee ihan riittävästi. Nää olikin pellissä kiinni. Mä muistin, että nää on jossain puurungossa tuolla kiinni, mutta nää onkin pellissä ja tietysti semmosella koolla, että ei ollut ruuvia siihen sitten laittaa tuollaista uppokantasta, niin siihen saa tehdä uudet kierteen. Tuli ihan kuningasidea tähän näin. Ei meikät vaan tämä sen keksi. Oho. Nyt se leikki jonkun sokerinpalon kanssa. Tohon noin, niin pistää tätä alkuperäisen tohon. Mä leikkasin se jo lähes mittaansa. Pitää mennä hiukan vielä tonne päin. Mä en viitti sitä nyt vielä pistää, kun mä laitan tämän tähän näin paikalleen, niin sit mä tiedän tarkkaan, minkä mittaisen mä tosta teen, niin hiukan tonne päin, niin se on siinä. Ruuvailen tässä tätä vaatehuoneen oveekin paikalleen. Ruuvit tulee läpi. Tää on niin ohkasta tavaraa. Tässä nyt samalla kun ruuvailen tuota kaappia paikalleen, niin ruuvasin toin tohon noin. Nehän on mut tallissa ollut valmiina ja tällä puolella oli johdotkin jo valmiiksi tehty. Tuossa ei oo vielä, niin piti laittaa paikalle, että näkyy, miltä se näyttää. Se on varmaan onnistunein homma tässä autossa tällä hetkellä. Päädyin liimaamaan tuohon takaosaan tuohon luukkuun, niin sama kangasta mitä tuossa sisälläkin on. Tulee tehdymän näköinen, plus sitten se, että se on muutama ruuvireikä kun tuli, niin se halkasi ikävästi vaneriin, niin se on siistimpi noin.
kattotelineet. Mutta kun tuossa on toi lasikuitukoppa päällä, niin munhan tarvii tulla tosi ylös sen kanssa. Ja tää oli nyt niinku semmonen melkein oikeanlainen. Tää ei riitä tämä korkeus. Eli tosta tulee pystyputki. Niin tää täytyy rakennella. Mutta tässä oli sillä hyvä, että tässä oli tää pystytolppa näin korkea, niin se riittää kun mä nostan sen tänne ylös. Niin, eli täytyy rälläköidä nämä kaikki 6 kappaletta pois ja hitsuutella ne tonne vähän ylemmäs, niin sitten se menee sieltä ylitte. Tosiaan niin kuin näin. Tuon verran se jää liian matalaksi, mutta mä en löytänyt mistään, että olisi niin korkeat, että se menisi tuolta ihan ylitte. Niin tää on nyt tänne rakennussarjaan. Joo, eli kun mulla on 3 kappaletta näitä, niin tänne taimmaiseen tulee se kattokori ja sitten tähän eteen tulee kattopaneeli. Mutta paneeli ja korihan ei voi mennä päällekkäin tuossa keskimmäisessä, niin mä teen tähän pellistä semmoisen pienen jatkon siihen keskimmäiseen, jolloin mä saan sen siihen sivuun sen paneelin kiinni ja sitten se kattokori tulee ihan normaalisti siihen. Semmonen suunnitelma. No niin, sitten tarvii näitä kannakkeita ruveta morkkaamaan. Eli yhden tosta otinkin jo. Se siitä aika hyvin irtoaa. Täytyy toi sitten vielä puhdistella ja sitten se tulee jonnekin tonne noin kiinnes. No, se nähtiin ehkä niin hienosti kun mä ajattelin. Sen verran laikka kului, ettei mennyt enää läpi asti viimeisessä. No niin. Ne mä silottelin nyt ne scrappeista kaikista pois. Ja sit tarvii vielä nää silotella. Noniin. Niitä on vähän puhdisteltu. Sitten niinku ne hitsarit sanoo, että sitä kemppiliimaa. Ja mun tapauksessa sitten sen jälkeen some grind and paint makes you welder that you ain't. Noniin, siitä vaan räkimään. Noniin, siinä on... Oho, aurinko paistaa ihmeellisesti. Ensimmäiset pohjamaalit päällä. Sitten ryppymaalit siihen vielä. No niin, siinä on tämä satsi kuivumaan. Tää pihalla on tämmönen mielenkiintoinen maalausteline ja alusta. Ja täällä mulla on nää loppukuivumassa. Tuossa on toi aurinkopaneeli teline. Ja tossa on toi levy siihen. Eli ajatuksena oli, että tämä kiinnitetään tähän näin. Puututaan tohon ja sitten kun kolme näitä, niin tämä tulee sitten niin tonne alapuolelle tietenkin, mutta se tuo pelti tulee tuohon kiinni. Saattaa sopia jopa noilla reijillä siihen. Sitten olisi nämä ikkunalaudat. Nämähän mä tein jo puolivalmiiksi tossa jo ajat sitten. Ja ne tippuu tonne tolleen. Mut tässä muuten, mitäköhän tässä on mahtanut tapahtua. Aika ronskin näköinen. Kun mä mietin, että onks noin vähän tylsät tollain, että ne on noin matalat. Se on hiukan paksumpi se alkuperäinen. Että jos mä teänkin niinku tuplana tämä, sitten siitä tulee vähän vahvuutta. Ja mielestäni tuossa toisella puolella se ei ihan toi kangas edes mene niin alas. Joo, se oli tää toinen puoli, missä käy näin. Tää niinku vaatii
vaatii, että siinä on 2. Sitten toi menee. Sieltä tuli taas yllätyssormi. Toi menee peittoon. Eli minä teen siihen tuplana noin. Materiaalihan alkaa olemaan ihan tyysti loppu. Toi on niinku isoin palanen mitä on ja siitä saa vielä niinku täyskokosta otettua. No se on niinku nippa nappa. Mutta eipä se ikkunan puoli tarvii olla ihan perille asti, kunhan etureunassa on tavaraa. Noin niukille se menee 3 milliä jää tämän puoleinen vajaksi. No niin, ne olisi siinä. Heitin liimaa väliin ja ruuveilla täältä toiselta puolelta, taustapuolelta, ettei ruuvit jää näkyviin, mutta vituiksahan se meni. Mä tein 2 samanlaista. Niin, vetäsin tähän 2 ruuvit väärälle puolelle, niin nythän siinä on sitten ruuvinreijät. Voi. Korjasin sen nyt tolleen, että pistin niitä ruuvien jälkipuutapit. No siinä kävi tietysti sillä lailla, että pienempää puutappia oli liian vähän. Joutuisin katkomaan niitä, no ei siinä mitään. Sitten tonne yhteen joutuisin laittaa isomman. Antaa niitten liimautua siihen ja jota tyngät pois. No niin, siinä on nyt nämä käsinojat. Toi on se ensimmäinen, mikä nyt onnistui. Tää on se, mihin mä joutuisin noita puutappeja laittamaan. No, ne on ihan ok näköisiä tohon noin. Ja pyöristykset tähän näin reunaa. On muuten rajun näköistä. Toi meikäläisen lakkausjälki tässä kohtaa. Täytyy vähän ohentaa Mulla ei enää ihan pieni tippa lakkaa jäljellä, niin nämä saa vielä tehtyä, mutta se tuo purkissa sen verran toi noin paksuuntunut, että saa vähän lakkaa on tosiaan enää tuon verran jäljellä. Mä sinne hiukan lorautin ohenninta, että saa sen riittämään sitten ja saa vähän nätimpää pintaa.